Minä sanon sinulle, Aku, suoraan, että Kessun viljelyksellä se on oilolainen rikastunut. Nytkin riittää kuivaamista pitkäksi aikaa, sillä monta riihellistä on isännällä Kessuja. Viljat saavat homehtua, mutta Kessut ei. Niillä kääritään nimittäin rahaa kevättalvella eri käskystä. Se tuo Hermannin hyväkäs opettaa kylänpoikia sätkäntekoon, että niistä tulisi sitten kessunostajia. Ei pitäisi Hermannin enempää kuin muidenkaan Jumalan nimeä näihin juttuihin liittää. Oletpa sinä vain jaksanut renkinä tässä talossa jo useita vuosia, sanoi mylläri. Olen, kun on pakko. Mihinkäs minä? Tällainen vanha ukonrahjus. Enää menisin. Ei ole muuta mahdollisuutta kuin nousta hirteen tai olla oilolassa. Karmeilta kuulostivat renkioton sanat. Selvään huomasi, että mylläri oli ottanut omatekoista sahtia ja antanut otollekin. Onneksi eivät miehet kiinnittäneet seinustalla seisoskelevaan Raimoon huomiotaan, vaan läksivät pyrkimään eteiseen. Raimo jäi paikoilleen istuen nurmelle. Oli mukava kuulla, mitä kinkereillä puhuttiin. Pian alkoikin toimitus veisuineen ja puheineen. Vanha lukkari kuulusteli kamarissa rippikouluun pyrkiviä, ja pappi otti selvää seurakuntalaisten kirjatiedosta ja paikkakunnan siveellisestä tilasta. Kun pahempaa moittimista ei tuntunut kenenkään maineessa ja muussa olevan, siirtyi pappi henkikirjoitustoimitukseen. Siinä käytiin läpi kaikki kylällä asuvat ihmiset ja selvitettiin, missä kukin asui. Henkilökirjoitus oli jo sekin pian lopussa, kun Raimo yllätyksekseen kuuli yhtäkkiä nimensä mainittavan. Sitten tänne kirjoihin on merkitty Oilolan talon päälle henkilö nimeltä Raimo Hoikkanen, syntynyt 1915. Asuuko kyseinen henkilö täällä? Kuului pappi kysymään. Ei asu, ehätti isäntä vastaamaan. Oli kyllä meillä joskus huutolaispoikana. Häntä ei ole näkynyt tällä kylällä sen jälkeen, kun karkasi viimeisestä hoitopaikastaan. Onpahan näkynyt, pisti renkiotto väliin. Eikö nyt isäntä muista sitä, että hän oli töissä Matikaisella ja kävi siitä käsin rippikoulunkin? Isäntä vilkaisi äkäisenä renkiään ja kivahti. Mitä sinä, Otto, näihin puutut, kun sinulla ei ole kysytty mitään? Joka tapauksessa Hoikkanen ei asu täällä, ja sen voin sanoa, että paha ja laiska poika, hän oli poikasena. Ja tuskin on tapoja muuttanut vieläkään. Lienee mies vankilassa, tai jos on joutunut sotaan, on mennyt venäläisten puolelle. Kirkkoherra on hyvä ja poistaa hänet meidän talon päältä. No mutta, mihinkäs me hänet sitten sijoitamme? Hoikkasta ei ole ilmoitettu kuolleeksi, eikä hän ole kirjojaan minnekään siirtänyt. Jokaisen Suomen kansalaisen on oltava kirjoilla jossakin, puheli pappi. Siellä kirkon kirjoissahan on se kylän loppulaisten lehti. Se kai on varattu kaikkia kulkumiehiä ja irtolaisia varten. Laitetaan Hoikkasen nimi sinne, ehdotti isäntä. Jasso, niinpä onkin, huokaili pappi kynän ja rapistessa. Merkitään hänet siis tänne. Tietääkö muuten kukaan mitään tästä miehestä? Raimoa huvitti edelleen tavattomasti ulkona seinän takana, kun hänet arvokkaan kinkeriyleisön edessä lueteltiin kylän loppulaiseksi. Teki mieli ilmoittautua kadonneen tuntijaksi. Jännittyneinä hän odotti, vastaisiko joku mitään papin kysymykseen. Yhtäkkiä rupesi kirkas naisääni jostakin loukosta puhumaan. Älkää toki panko Raimo Hoikkasta kylän loppulaisten luetteloon. Hän asuu naapuripitäjässä ja voin ilmoittaa kylän ja talonkin, missä hän on oleskellut. Hän on tosin rintamalla, niin kuin muutkin miehet. Mutta lomalla käydessään hän aina käy siellä. Olen ollut töissä tähän kesään saakka tuolla kylällä ja tiedän näin ollen asiasta. Ihmiset kertovat Hoikkasesta vain pelkkää hyvää. On kuulemma rintamallakin sellainen sankari, että kaikki pikkupoikasetkin häntä kunnioittavat. Äitini on muuten kertonut, että joskus vuosia sitten Raimo Hoikkasen nimi oli täällä lähes kirosana poikasten huulilla. Epäinhimillistä kohtelua hän sai osakseen, eikä tainnut tämän talon isäntäväkeekään käyttäytyminen olla parasta mahdollista. Nämä ajattelemattomat sanat synnyttivät kireän tilanteen kinkeripirtissä. Pappi oli saanut juuri kirjoitetuksi Raimo Hoikkasen nimen tuoreella musteella uuteen olinpaikkaansa, kun kaikki tekohurskaus hävisi Hermannista. Kiihtyneenä hän huusi. Vai puolustat sinä Koistisen Ilona Hoikkasen poikaa? Hoikkasen lainan poikaa. No, etpä sinä tietenkään muista,
millainen kapine hänen äitinsä oli. On se sitten ihan varma, että poika on tullut äitinsä. En ikinä usko, että Hoikkasesta on koskaan tullut kunnon sotamiestä. Tyttö, jonka Raimo muisti, nyt isännän sanottua hänen nimensä, tuntui olevan taistelutuulella, koskapa heti sinkosi vastaan. Tosiaan hän en muista Lainahoikkasta juuri mitään. Äitini on vain kertonut, ettei hän loppujen lopuksi mikään paha ihminen ollut. Erehdystensä tähden hän oli joutunut suureen kurjuuteen ja lienee ollut ihminen, jolle tämän kylän väki ei paljonkaan hengitystilaa myöntänyt. Sehän on maailman malli, että kurjan ihmisen elämä on tehtävä vieläkin kurjemmaksi. Kyllä luulisi muuten olevan Hermanni isännällä jo katumista siinäkin, että on puhunut alentavasti rintamamiehestä, joka ei itse ole paikan päällä itseään puolustamassa. Virkaa tekevä kirkkoherra vilkaisi hätäisesti yleisöön. Lukkari päätti pelastaa tilanteen veisuulla. Hermostuneesti ääniraudalla pöytään napsauttaen hän ilmoitti valikoimatta virren. Laulakaamme virrestä 440 säkeistöt toisesta neljänteen, hän sanoi. Virsi ei sopinut hyvin tilanteeseen, mutta yleisö alkoi veisata. Nyt viekas vilppi täällä on noussut kunniaan, on valhe vallan päällä ja vääryys voimassaan. Ei kuulla kurjan ääntä ja köyhää sorretaan, ja lainkin rikkaat vääntää vääryyttä puoltamaan. Kas köyhän leivän syövät nuo jumalattomat, he viatonta lyövät ja häntä vainoovat. He kurjaa ahdistaapi, kun käärme kiukussa korvansa tukkeaapi tuon raukan huudoilta. He armotonna vievät osuudet orpojen, he söivät lesken leivät, on Herra nähnyt sen. Hän vanhurskaasti kostaa vääryyden tekijät, rankaisee ansiosta nuo viekkaat ryöstäjät. Raimo ei vähällä puolustanut koskaan itseään, mutta nyt häntä jännitti tilanne siinä määrin, että hän veisuun aikana siirtyi eteiseen. Hän nimittäin pelkäsi neiti Koistisen joutuvan Hermannin käsissä ahtaalle, ja sen takia arveli olevan parasta ilmoittautua. Papin sormet selasivat hermostuneesti virsikirjan lehtiä, tahtoi kai päästä mahdollisimman nopeasti irti kiusallisesta asiasta, koskapa heti veisuun päätyttyä sanoi, tämä tapaus, Hoikkanen, on kai jo loppuun käsitelty. Ennen kuin edes Hermannikaan ehti mitään sanoa, näkivät ihmiset keskipitkän ryhdikkään sotilaan ottavan muutamia askeleita ovelta päin kinkeritoimitusta johtavaa pappismiestä kohti. Vastaommellut, kullatut arvomerkit hohtelivat miehen olkalapuissa, ja vasemman taskun päällä oli kunniamerkkinauhojen rivi. Raimon kantapäät napsahtivat nätisti yhteen, ja lievästi kirkkoherralle kumartain hän sanoi, hyvä kirkkoherra, pyydän huomauttaa, ettei tapaus Hoikkanen ole loppuun käsitelty, ennen kuin Venäjän mies onnistuu ampumaan napakympin. Olen tuo kyseessä oleva henkilö, ja jospa ette minusta enää puhuisi mitään tässä tilaisuudessa, koska teillä on varmasti tärkeämpiäkin asioita. Kirjoistani pidän huolen, kunhan saan vakituisen asuinpaikan. Asun tällä kertaa juoksuhaudoissa ja armeijan saappaissa. Jatkakaa rauhassa, hyvästi. Kyläläiset katsoivat ihmeissään komeaksi kehittynyttä miestä, jonka he nyt tunsivat vuosien takaa. Raimo ei kuitenkaan aikaillut enempää, vaan pyörähti äkkiä ympäri ja painui ulos. Hänen juuri kirjoitettu nimensä näkyi kiusaavasti kirkkoherran silmiin kylän loppulaisten lehdeltä. Sotilas hävisi kuitenkin yhtä nopeasti kuin oli siihen pöytään viereen tullutkin, eikä mies lähtiessään pyytänyt nimeänsä pois kylän loppulaisten lehdeltä. Kinkereillä kuulemansa arvostelu ja vanhat muistot harmittivat Raimoa niin, että hän päätti häipyä kotikylältään antautumatta keskusteluun kenenkään kanssa. Tämä ei kuitenkaan onnistunut, sillä juuri kun hän oli päässyt piha-aukeamalta metsän suojaan ja maantielle, ajoi nuorenpuoleinen naishenkilö polkupyörällä takapäin. Raimo oli äsken ikkunan takaa pihlajan varjosta nähnyt Ilona Koistisen kasvot ja tunsi nyt tulijan. Reipas neitonen hyppäsi vauhdissa pyöränsä päältä hänen kohdaltaan ja tarjosi kättään kuin vanhalle tutulle, sekä sanoi, terve Raimo Hoikkanen, ja tervetuloa lomalle. Ihan sydän vavahti, kun noin yhtäkkiä kaikki tapahtui. Sallinet sinutella. Minun nimeni on Ilona, ja sukunimeltäni olen Koistinen, muistanetko? Vähän hämillään Raimo vastasi. Terve, terve. Sinutella sopi mainiosti. Toki sinut muistan, siitä on hyvin pitkä aika, ja kun on viimeksi nähty, 20 vuotta. Rippikoulussa kai viimeksi.
Niin oltiin, ja viime talvena kuulin sinusta paljon puhuttavan. Siltä tuntuu, sillä kuulin äskeisen keskustelun. Puhuit vain minusta liian kauniisti. Rohkeutta tuo kyllä vaati tuollainen, kun uskaltaa ryhtyä lähes tuntematonta jätkämiestä noin puolustamaan. Mutta missä talossa sinä olit töissä siellä Rantamatelan kylällä? Ethän vain Isokantalassa. Ei, kun Matelassa. Tulin kesäksi auttamaan isää töissä, kun siskot ovat vielä heiveröisiä. Nyt juuri tuli kirje Matelasta, ja kovasti siinä minua pyydettiin tulemaan takaisin syksyllä, ja taidanpa mennä. Muuten Koivulan isäntä ja emäntä, ne ovat minulle sinua siellä kehuneet. Vai niin, vai niin. Ne ovatkin Koivulassa vähän liian hyviä ihmisiä. Hauska mies se tuntuu olevan tuo Hermanni. On se hauska. Sai se nyt nenälleen kuitenkin. Ei pidä opetella antamaan ihmisiä nenälle, varoitti Raimo. Niiden nenään saattaa koskea kovasti. Molemmat nauroivat. Sitten Ilona Koistinen meni vakavaksi ja sanoi. Ehkäpä ihmettelet, miksi minä tällainen lähes tuntematon nainen näin rohkeasti tulin puheillesi. Tähän minulla on pätevä syy. Muistatko oloasi joskus kauan sitten meidän naapurissa, Laitala-nimisessä talossa? Tuon ajan, minkä oli Laitalassa, muistan vähän hämärästi, mutta muisto on kuin kaunista unta. Paras vuosi koko lapsuuteni historiassa. Se vanha emäntä oli kuin enkeli. En olisi tuosta talosta millään halunnut pois lähteä, mutta oli pakko. Minut myytiin muuanne. Tuo myyminenpä se on nyt ruvennut Kustaavaa emäntää kiusaamaan. Laitalasta on jouduttu maksamaan myös raskas sotavero. Veikko-niminen poika on äskettäin kaatunut Karhumäessä. Emäntä syyttää nyt hänen kuolemastaan itseään ja syntisyyttään. Jo kahdesti hän on käynyt äidilleni haastelemassa siitä, kuinka juuri hänen esityksestään sinut annettiin muuttaa muuanne. Olisiko sinulla aikaa käydä puhelemassa Kustaavan kanssa? Jos on, niin teet hyvin, jos käyt. Minä en osaa oikein selittää, mikä kohta tuossa sinun tapauksessasi painostaa häntä. Olen muuten luvannut toimittaa hänelle osoitteesi, ja ehkäpä sen nyt annat, jolle et lupaa käydä Laitalassa. Raimo kuunteli tarkkaan Ilonan esitystä. Hän koetti muistella oloaan Laitalassa, ja kun Ilona oli lopettanut, hän vastasi. Aikaahan minulla tietenkin olisi, mutta kun matkaakin on teidän perukalle muistaakseni 10 kilometriä, niin käynti ei nyt käy. Tuntuu, että minulla on velvollisuuksia Koivulan väkeä kohtaan. Talossa on vähän miehiä ja menen muutamaksi päiväksi auttamaan korjuutöissä. Toiseksi, kun äsken kuuntelin tuota keskustelua, niin päätin, etten enää koskaan ole synnyin kyläni isännille harmina. Yövyn täällä nyt vielä, kun sen jälkeen ehtii ehkä päivä monta kertaa Koivun kiertää, ennen kuin tänne tulen. Onko sinulla jo tiedossa yöpaikka? Kyllä on. Mutta mitä minä sanon Laitalan emännälle? Ai se, meinasi unohtua. Sano, että kiertelipä hänen mielessään minkälaisia asioita tahansa minun suhteeni, niin niitä ei pidä enää muistella. Jos hän tuntee jotakin rikkoneensa, niin minun puoleltani on kaikki anteeksi annettu niin pitkälle, kuin minä voin joitakin toiselle anteeksi antaa. Koeta vakuuttaa, että asia ei ole sen arvoinen, että minun kannattaisi siellä käydä. Vie emännälle sulimmat kiitokset siitä, että hän varmaan ehti monesti paitani pestä sen vuoden aikana, minkä siellä oli. Tuntuu muuten tavattoman lämmittävältä, että minua joku tuossakin mielessä muistelee. Mutta jos hän kuitenkin osoitettaisi tiukkaa, niin saanko sen? Kyllä vain. Raimo otti rintataskustaan pienen lehtiön ja ryhtyi kirjoittamaan siihen nimeään ja osoitettaan. Ilona katseli toimitusta ja muisti äkkiä erään asian. Nytpä tulikin tilaisuus, hän huudahti. Olemme keränneet vähän ruokatarvikkeita ja leiponeetkin tarkoituksella, että lähettäisimme paketin rintamalle, aivan tuntemattomille sotilaille. Laitalalaiset ovat tässä mukana. Voisimmeko lähettää tuon paketin sinne, missä sinä olet? Voi, kun sopii mainiosti. Siellä on suita, joissa hihnasopan lomassa maistuu toki herkutkin. Saatte varmasti kauniit kiitokset. Kenelle voisimme sen lähettää?